No niin, kovunumerona taas täällä ja tervetuloa taas toiseen Minecraft Survival Single Player videoon. Ja ensimmäisessä Survival-videossani oikeastaan sain pelkästään vähäsen nyt, mitäs ne olikaan? Minä olen unohtanut kaikki aina sidetty nimet. No ihan sama. Niin. Vähän se kiviesineitä. Eli kivimiekka ja kivihakku ja kivikirves ja sun muuta. Ja tässä videossa niin olisi ehkä tarkoitus joko hankkia edes vähäsen rautaa tai sitten tehdä taloa. Ja mie taidan tehdä taloa. Sillä kuten huomaatte, niin tämä ei kyllä näytä yhtään talolta. No niin. Noin. Mitäs mä oon katsomaan? Ai niin juu. Kyllä tarvii vähän lisää puuta, eli taas puut hakkaamaan. No niin. Mistä? Mitä ihmettä? What? Kyllähän me on saanut tuon saavutuksen ennenkin. Jas. Noin ja noin. Kyllähän tää on varmaan tarpeeksi. Tai hetkinen. 2-0. Juu, kyllä tää on aivan tarpeeksi. No, melkein sitäkin. No niin, ja... Ai, mihin ihmeessäs... En mä tiedä. Mun muistaakseni tää kyllä pitäis olla... No mä en nyt pois siitä. Nälkä. No niin. Ja minä kyllä aivan varmasti ottaa tämän taas on sanat sekaisin. Viime videossa, joka oli Skywars-video, niin oli myöskin sanat sekaisin, enkä todellakaan halua, että tässäkin videossa olisi sanat sekaisin. Niin siis olin sanomassa, että minä aion siirtää senkyn paikkaa. Joo. Mitä minä nyt taas tuohon? Mikäs? Voi että jos... Miksi ihmeessä? Hetkonen. Noin. Juonteeksi tästä. Ei toinen No tuossahan se laki tulikin siinä edellisessä videossa. Juu. Kaikkeen kyllä mun tietääkseni se aurinko pitäisi näkyä, mutta... Mitä onko se sumu, että meidän... No ihan sama. Niin siis... Varmaan näin. Ois okei. No pitäis kumminkin kiirehtiä. Onko sulla mitään nyt täällä? Ei. No niin. Tämä ja sitten
Miten ihmettä varten minä laitoin tätä? No ihan sama. Noin. Eikä tämä minun taloni tule olemaan mikään tylsä koppi. Eli kyllä minä vähän aion koristellakin tätä. Ja tuo ei oikeastaan haittaa yhtään mitään. Otetaan tuokin pois ja... Voi että kun ei oo hiekkaa. No. Ehkäpä näin ja näin. Kyllä tämä tulee olemaan ihan ok ensimmäistä yötä varten. Täällä on oikeastaan ei tämä nyt ihan ensimmäinen yö. Siis ei oo ihan ensimmäinen yö, mutta ensimmäinen yö videossa. Ja mitä minä nyt taas tässä no, ai toisin. Tänne pitäisi olla no, kyllähän tämä onkin symmetrinen. Noin. Noin. Tuosta joo. No. Mitenköhän ihmettä varten minä puolisin mikrofoni? No joo, sama. No niin, doida. No. Mikäköhän tossa oli? Ja pahoittelen, että jos ette kuule kovin hyvin. Että... Juu, kyllähän tästä tulee aika pieni. Kunnon lattia. Kun mä ette oo vieläkään yö. Kun minä oon jo 8 minuuttia tässä kuvaan, no eikä oo vieläkään tullut yö. Ja enköhän minä nyt äkkiä tästä pienen tämmösen lattia ja katto valmiiksi ja siellä tähän voidaan laittaa vaikka tämä ja tämä ja tähän vaikka toinen uuni, että näyttää hienolta. No, mitä ihmettä? Doido. No niin. No niin. Olisikohan sittenkin pitänyt mennä rautaa hakemaan? Ei varmaan. Tämän pitäisi olla tarpeeksi, niin minun muistaakseni. Juu, on se. Kas noin. Ja... En minä nyt ainakaan jo multa kattoa tähän, elikkä... Pitäisikö sakata vähän se puuta? Tämä pitäisi olla varmaan tarpeeksi. Varmaan. Ja kyllä tää varmaan on vähän liikaakin, mutta ihassa. Ja kyllä tää voi nyt mennä. Ja... No tuota minä en tuo halunnut. Elikkäs hakataan tuota pois. No. Enkä mä tuotakaan halunnut. No. Eipä häidy sitten.
Hups. Sori, luulette tuosta video